Oikein paljon tervetuloa uuden urheilupohdinta podcast jakson pariin ja tänään meillä on vieraana amerikkalaisen jalkapallon selostaja Mika Laurila Mori. Morjens. morjens, morjens. Mitä kuuluu? No kuule, mitäs tässä Mähän olen selostaja vain toiselta ammatti eli olen ollut opettajan roolista lomalla tässä pari, kaksi ja puoli viikkoa ja nyt on loppiainen ja torstaina palataan takaisin koulumaailmaan. Okei, että... niin että sulla on semmoinenkin. Kyllä, kyllä vain, kyllä vain, eli se, se puskee sieltä päälle, mutta to, tai, tarkoittaa toisen sanoen sitä, että mä oon saanut joululoman edellä niin kuin, e, herroiksi jenkiputiksen parissa juuri silloin, kun runkosarja on ollut NFL-ratkaisuhetkellä, niin Joo. oikein onnellinen tilanne. Joo, siellähän eletään aika ö, ratkaisuaikoja, mistä mä ajattelin, että otetaan tota, kiinni tässä jossain vaiheessa. Mutta jos me nyt lähdetään vähän tuonne niin historiaan niin sanotusti ja puhutaan vähän niin kuin, susta ja mitä tulee Jenkki Futiksen ylipäätänsä, niin miten sä ihastuit aikoinaan tähän kyseiseen lajiin? No joo, joudutaan todellakin menemään pitkälle, pitkälle ajassa historiassa varmaan tuonne Mauno Koiviston presidenttikausille. Okay. Alkaen. Tota, niin, no, mähän olen tehnyt hyvinkin tiettäväksi sen, että mä olen, mä olen syntyperäinen porvoolainen. Olen aina asunut porvoossa, paitsi opiskeluaikana, veroni olen aina maksanut porvooseen ja, ja tota, porvossa on hyvin aktiivista jenkkivutistoimintaa. Porvo Butzers okay. on, on tota, toiminut tällä alueella 80-luvun puolivälistä alkaen 86 vuosi on ollut perustamisvuosia ja, ja Porvo on sen kokoinen kaupunki, että tavallaan tämmöinen uusi ihmeellinen juttu tuolla on, mä oon ollut siis ihan pikkupoika silloin, kun mä oon kertaa käynyt vuonna 1991 paikan päällä katsomassa matsia ja tota eli, eli tavallaan on ollut semmoinen niin kuin, se on ollut ilmiö, siellä kävi Porvossa varmaan toista tuhatta katsojaa parhaimmillaan katsomassa noita vahteraliigapelejä pelejä ja ykkösdivaripelejä ja ja tavallaan vähän ehkä kummastelemassa, mitä se tapahtui, mutta se, se, viihde ja kaikki meininki, mikä siellä ympärillä oli. Ja sitten tietyllä tapaa ehkä se, että se oli hyvin monen mallisia pelaajia, joita pystyi fanittamaan. Oli isoja ja vahvoja, oli pieniä ja vikkeliä ja oli viekkaita pelaajia. Niin mä luulen, että varmaan jotakin, jotenkin niin kuin Tätä kautta mä, mä niin kuin lajiin ensimmäinen niin kuin, tavallaan tykästyminen tullut. En mäkään ihan hirveästi ymmärtänyt siinä ekassa pelissä, mitä mä olin, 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 katsomassa. Ja, ja sitten meidän vanhempien naapurissa, naapurissa, oli, oli tota, niin mua, mua reilu kymmenen vuotta vanhempi, vanhempi Markus-niminen nuori mies, joka pelasi Butsarsin edustusjoukkueessa tuolloin, ja se oli sitten tavallaan semmoinen ensimmäinen tavallaan pelaaja, jota lähdettiin katsomaan, ja, ja tota, okay. myöhemmin tasolla asti, niin oli, siinä oli mulle idolia pitkäksi aikaa. All right, hieno, hieno että sieltä se vähän, niin kuin sanoit, Porvoosta lähtenyt sitten, sitten tota, homma, homma vireille sun, sun kohdalta. Tota, milloin noi selostustuunit sitten alkoi niin tällä sulla? No joo, siitä on mennyt varmaan sitten, sitten aika paljon pidempään jo ton jälkeen. Mm, se on ollut varmaan vuosi, olisikohan ollut, mä yritin muistella sitä jossain vaiheessa, että milloin, mä, se on alkanut kenttäkuuluttajan roolista siis mun, mun kohdalta, eli mä pikkuhiljaa vähän niin kuin, joko niin, että mä olen niin puikkelehtinyt sinne, tai sitten mä oon ajautunut näihin selostusohjelmiin. 2002 on ollut, ollut Porvossa joku A-junioreiden finaali, johon tarvittiin kenttäkuuluttaja. Ja sitten mä silloin ilmo, niin joku ehdotti, että no eikö Mika voisi hoitaa tämän näin. Mä olin jo yliikäinen silloin, että mä oon ollut aika nuori mies, mutta kuitenkin niin, kuin niin että en ole voinut a enää pelata. Ja mä sanoin, että kyllä, tämä hoidetaan, niin kuin, että en mä usko, että siinä on mitään vaikeuksia. Mä olin siihen mennessä jo, niin kuin, kun, kun Jenkkivutis on tietyllä tavalla vähän voisiko sanoa, erilainen myös kenttäkuluttajan roolissa. Se on hyvin lähellä selostajan roolia jos se kenttäkuluttajan työ, koska pelissä on paljon katkoja ja, ja, ja. ja tavallaan tämmöisiä hetkiä, jolloin, jota täytetään puheella, jolloin kerrotaan, mitä on äsken tapahtunut ja mitä ehkä seuraavaksi tapahtuu ja avataan tuomareiden käsimerkkejä ja sitä, että miksi palloa nyt viedään tuohon suuntaan ja mitä nyt tapahtui, miksi nuo pelaajat tuolla buuaa ja miksi noi hurraa tavallinen Joo. yleisö. Katsoja ei sitä välttämättä tiedä ja niin mä olin tietysti siinä vaiheessa jo pelannut itse melkein kymmenen vuotta, joten mä olin kuullut monenlaisia kenttäkuuluttajia Mulla oli tullut käsitys siitä, että minkälainen on hyvä kenttäkuuluttaja, että se, se pystyy pitämään ihmiset mukana siinä. Ja, ja, tavallaan niin tämä oli sitten se ensimmäinen kohtaaminen siihen. 2005 oli seuraava kenttäkuuluttaja, että siinä oli pari vuotta taukoa, mä oon pelannut koko ajan. Ja sitten 2005 oli semmoinen, että mulla oli eturisti polvesta rikki, ja Butsarsin edustusjoukkue tarvitsi kenttäkuuluttajaa. Ja mä sitten sanoin, no jum... tota, niin... Tota, tota, auttamaan niin totta kai. Sit... Okei. Okay. Ja, ja tota niin, seura- sitten tämä vuosi 2005 oli Butsarsille tosi tärkeä, hieno vuosi, ensimmäinen Suomen mestaruus tuli siinä vuonna ja muuta, ja loppujen lopuksi olin sitten jo vaahtaramalia, eli loppuotteluukin kuuluttamassa. Ja Okei. Sitten mä elelin niin näitä vaiheita siitä, Jenkkiputista näytettiin hyvin vähän tohon aikaan, aikaan esimerkiksi telkkarissa, että ei ollut ajatustakaan siitä, että tuosta 15 vuotta eteenpäin tai oikeastaan reilu 10 vuotta eteenpäin, niin näytetään kaikki vahtaraliikapelit tv ja nfl ja viikoittain ja näin, että et, et, niin kun, laji meni niin kun, media huomion, niin kun, arvon suhteen tosi paljon eteenpäin kymmenes vuodessa. 2010 on ollut ensimmäinen, ensimmäistä kertaa, että olen päätynyt selostamaan tämmöistä TV-lähetystä ja silloin tehtiin, tehtiin netti-TVCen Tomi Tiilikainen, joka on, on mun tämmöinen tietynlainen jenkkivutisselosta ja mentori ollut, niin, niin, hän oli estynyt tästä yhdestä Lappeenrannan pelistä. Se oli jo hyvissä ajoin tiedossa ja mua sitten kysyttiin, että se oli niinku luontainen jatko, että heitä, tähän on näitä, käynyt näitä kenttäkuuluttajan duuneja tekemässä, että ehkä se voisi tämän hoitaa. Ja, ja, niinpä mä sitten lähdin, muista vielä, kun kävelin Lappeenrannan katuja pari tuntia matsia ja jännitti niin pirusti, että mitäköhän kaikkea tässä pitää nyt huomioida, koska tilanne on vähän erilainen ja puhetta pitää tuottaa enemmän, kun myöskin puhutaan silloin, kun peli on käynnissä. Ja ja tota, niin siitä se sitten pikkuhiljaa lähti. Seuraavana vuonna oli jo enemmän, mun mielestä olisiko se ollut jopa niin, että seuraavana vuonna siirryttiin Urho TVlle. Se lähetysten kautta ja, ja sitten niitä tuli enemmän ja mullakin oli enemmän selostettavaa silloin ja sitten pikkuhiljaa siitä se mun osuus on osuus sitten kasvoi ja, ja näinpä niitä sitten niin Vahtaraliigan kautta tuli. Tuo on tullut sitten jo, jo niin kuin parhaimmillaan varmaan se P 2-30 peliä ehkä kauteen. Okei, okei. Semmoinen, semmonen Ja sitten tota, oliko se sitten 2010, ei hetkinen, koska sä aloitit se tuossa Viasat ja Viaplay? No se, joo, se Jenkkiputis niin kun NFLn suhteen tuli sitten vähän myöhemmin. Mä muistelisin, että kyseessä on ollut vuosi 2014, jolloin oltiin sitten taas Vahtaraliiga siirtyi, siirtyi Sanoman puolelle silloiselle nelos, nelonen proolle. Ja tota, siellä oli sitten hyvin valveutunut urheilutuottaja Kalle Takala, joka, joka sitten oli, oli, sitä mieltä, että heitä tätähän voisi vetää myöskin NFLn suhteen. Ja muhun oltiin sitten loppukesästä 2014 yhteydessä, että hei toi NFL alkaisi kohtaa, että kiinnostaisiko sua lähteä hoitaa sitä myös talvella. Niin. Ja mä en ollut koskaan aikaisemmin sitä miettinyt, mä en ollut seurannut NFL niin sillä silmällä, että sitä tavallaan tämmöisen niin kuin journalistisen niin kuin loopin läpi, vaan, vaan, mä olin ihan, ihan fiilistellyt sitä, sitä niin kuin tavallisena rivikatsojana ja ja, ja sitten mä päätin, mä sanoin, että mä vähän aikaa mietin, että haluaks mä käyttää talve, että mä kuitenkin opettajan duunia teen, että et, et pystyykö tämän yhtälön niinku ratkaisemaan. Ja sitten mä suostuin tähän hommaan ja, ja, ja sitten sillä tiellä ollaan. Kaksi vuotta tehtiin silloin neloselle ja sitten sen jälkeen e, suomeksi selostetut matsit on siirtyviä Satille ja, ja, ja eli nykyiselle V-sportille ja Viaplaylle, niin sitten sen jälkeen on tehty siellä. Joo, sä taidat itse olla jopa ehkä yksi ainoita suomalaisia, ketä niin selostaa NFL, onko mä ihan oikeassa tässä asiassa? No tällä hetkellä, tällä hetkellä mulla, mulla on tämmöinen monopoliasema siinä, joo, ei, ei, ei via, via, tai Vesportilla ei ole muita NFL-selostajia, että et, tota, niin, täytyy koputtaa puuta siinä mielessä, että toistaiseksi on pysynyt itse niin kuin itse terveenä esimerkiksi, että onkohan näin työvuosien aikana mahtunut yksi semmoinen peli, josta selostus on jouduttu peruuttamaan sen takia, että mä oon itse sairastunut, että, että tuota, okay. niin, toistaiseksi on vedetty suoraan lähetyksen, adrenaliini niin on, on, on murskanut kaikki pienet vaivat altaan pois ja selostus on voitu tehdä. Okei, okay. tota, tosiaan kun jenkkifutiksesta puhutaan, niin itsekin sitä niin kuin sunnuntaisin seuraa, mutta se ei todellakaan ole meikäläiselle semmoinen vahvin osa-alue urheilusta, että mä en siitä niin hirveästi historiaa ja muutenkaan kaikkia tiedä, niin tässä tuleekin semmoinen kysymys, että onko suomalaisilla ikinä ollut mitään hyvää chanssia päästä NFL-kentälle, miten se niin kuin, ero esimerkiksi silleen, niin että, että esimerkiksi vaikka NHL suomesta, mutta sitten NFL sinne ei pääsekään niin helposti, tuleeko se just tämä, että Suomessa toi jenkkifutis, onko se sitten jää vähän varjoon, vai mistä tämä, mikä tämmöinen homma on, että Nähdäänkö me suomalaisia NFL-kentällä? No kyllä me varmasti jossain vaiheessa tullaan ihan näkemään. kyllä suomalaisia on käynyt siellä tosi lähellä. Jo 80-luvulla Matti Lindholm oli, oli minusta Vikingsin preseason-matseessa mukana. Mm. mukana. Että kyllähän tässä niin kun, tavallaan siellä on kolkuteltu tosi lähellä. Chris Mulumba oli Coloradon yliopistossa isossa roolissa pari vuotta ja, ja hänestä povattiin, povattiin ensimmäistä NFL-ammattilaista mutta sitten jäi lopulta varaamatta ja, ja nyt sitten oli tämmöisessä kansainvälisessä ohjelmassa vielä nyt menneenäkin vuotena mukana, mutta, mutta sieltä kautta ei ole vielä pelipaikkaa auennut, et voi olla, että sitten et ehkä Kanadan liigan suuntaan. Michael Quarsi on ollut, ollut priisiä, on priisiin sanottelussa pääsi Oakland Raidersin paidassa ja on ollut klausaalista Iiro Luotoa. Siellä on ollut Seppo Evara ja oli, oli niinku todella lähellä, että hän ei olisi murtautunut minne sota lopulliseen kokoonpanoon. Karri Kuuttila on ollut siellä listoilla. Et kyllä täällä on ollut tosi paljon on ollut suomalaisia pelaajia, jotka on ollut siellä niin kuin todella lähellä ja, ja, ja ehkä tulevaisuudessa globalisaatio johtaa siihen, että NFL tietysti niin kuin ujuttaa draftaamisen lonkeronsa niin kauemmas Eurooppaan, että et tällä hetkellä on Efe Obada esimerkiksi brittipelaaja, on, on niin kuin ihan, ettei ole käynyt collegea ollenkaan Yhdysvalloissa, mutta on päässyt NFLään mukaan eli hänelle on löytynyt sieltä pelipaikkaa Jakub Johnson, Patriotsin fullback, on saksalaispelaaja, joka on mennyt tämmöistä samanlaista reittiä pitkin. Mutta mä näkisin ehkä enemmän niin, että suomalainen, sit siinä vaiheessa kun ensimmäinen suomalainen pelaaja siellä tulee olemaan, niin hän on todennäköisesti tämmöinen, joka on ö, päätynyt pelaamaan high schooliin, jenkkeihin jatkanut sen jälkeen college-tasolla, eli tavallaan on päässyt tosi nopeasti siihen NFL niin valmistavaan niin kuin mankeliin mukaan. Et kyllähän Joo. tällä hetkellä ne pelaajat, jotka NFL päätyy muita reittejä kautta, niin, niin on tietyllä tavalla ehkä jenkkivutareina aika raakileita, mutta fyysisesti todella valmiita. Eli tarvitaan, eh, tulee mieleen vaikka Viron, Viron jätti Margus Hunt, joka on entinen nuorten onko jopa maailman ennätysmies tai, tai maailman mestari kiekonheitossa heitossa. 203 senttinen pelaaja, joka on äärimmäisen räjähtävä pelaaja. Ja hän päätyi vähän sen takia pelaamaan Jenkkiputista, koska se yliopisto, johon hän, hän, siirtyi Virosta, niin siellä yleisurheiluohjelma lakkautettiin ja sitten hän päätyi kakeille, että no mitä tämä Jenkkiputis on. Ja loppujen lopuksi hän on tehnyt melkein 10 vuotisen uran NFL:ssä ja ja niin kuin pitänyt, elättänyt perheensä ja varmistanut sillä koko loppuelämänsä onnistumisen eli eli okay. tota niin tällä tavalla niin kuin Tämä, tämä, ehkä jollain tavalla tulee menemään, ja nythän, nythän tällä hetkellä niin kuin se jenkkifutari, josta Suomessa kohistaan tosi paljon, on, on, on 16-vuotias Olaus Alinen, jonka isä Klaus Alinen siis aikanaan oli Atlanta Falconsin leireillä mukana. Olaus on, on 16-vuotias, ja hän on, hän on kaksimetrinen sälli, 148 kiloa, ja hän on saanut todella, <coughs> niin kuin nyt jo, hän, on, hän ei ole vielä yliopistoikäinen, niin hän on Me. saanut todella monta tarjousta, jo täyttä stipendia nyt suurilta yliopistoilta, eli niiltä yliopistokentiltä, niiltä yliopistojoukkueista, josta tosi moni pelaaja menee sitten tulevaisuudessa NFLään. Ja nyt tietysti Olauksen kannalta tämä, COVID-19 tuli tosi hankalaan, hankalaan, paikkaan, koska, koska tota niin, tietyllä tapaa niin kuin kauteen valmistautumiset ja high ja muut, niin, niin, nämä on vähän semmoisia niin kuin, voisiko sanoa hidastaa ehkä tätä, tätä niin prosessia, mutta että Olaus on niin kuin, tullut tunnetuksi just nyt siitä, että hän, hänen, hänet, hän tuli niin kuin, näiden draftäjien ja, ja niin värväjien tietoisuuteen tosi nuorena, ja hän on, niin kuin, hän on, huikea lupaus, siitä ei pääse mihinkään, että, et, tota, niin, Joo. siinä mielessä niin kuin, hän voisi olla hyvinkin semmoinen, mutta siinä on tosi paljon matkaa, ja mä tiedän, että että tämä Porila, porilainen Alisen perhe tiedostaa itse sen tosi hyvin, että, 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 hyvällä tiellä ollaan, mutta joka ikinen treeni pitää tehdä tosissaan tälläkin hetkellä, että sinne ei voi mennä lähteä miettimään sitä. tässä nyt auttaa tietysti se, että isä tietää vähän, mihin maailmaan tässä ollaan lähdössä nfl niin NFLn suhteen ja, ja, pystyy tukemaan siinä. Joo, kyllä se varmaan tuossa kohtaa semmoinen, että mitään ei kyllä anneta aika tuu ilmoitteeksi, että, että, että kyllä joutuu joka treeneissä painaa, painaa pitkää päivää, että tota, jos haluaa pitää sen näkökentä siellä NFL-tasolla. Joo, tota. se on just näin, ja sitten tietysti tämä, että jenkkivuutissa sisältää niin monta, monta tavallaan osa-aluetta, että totta kai se fysiikka niin kuin tietyllä tavalla räjähtävyys ja muut, että siinä on hyvin paljon tämmöistä niin kuin yleisurheilu viittaavaa treeniä räjähtävyyden suhteen. Varmasti monilla linjamiehillä on niin kuin hyvin paljon samantyyppisiä harjoitteita kuin mitä, mitä joissakin heittolajeissa tehdään yleisurheilu. Sitten on taas vastaavasti tosi paljon vastaavan kanssa, mitä esimerkiksi painista löytyy. Että, että, tavallaan se fysiikka on pidettävä kunnossa, mutta sitten samanaikaisesti tämän hetken niin korkeamman tason college-puolen jenkkivutis, ja tot, puhumattakaan nfl niin, niin se sisältää niin äärimmäisen paljon opeteltavaa asiaa, siis ihan tämmöistä niin matemaattista lahjakkuutta siitä, miten sä tulkitset sen tilanteen, mitkä ne on ne kaikki merkit, mitä sun pitää oppia, että, että se vaatii myös tämmöistä opettelua, ja sen takia varmasti niin kuin terminologia, ää, niin kuin ulkoa muistaminen, tämmöiset tietynlaiset matemaattiset ja shakin pelaamiseen liittyvät lahjat on, on myös tärkeässä osassa, niin kuin ihan pelipaikasta riippuen. Joo, mitä tuossa... Puhuttiinkin, tai ohi menne mainitsit äh, tuossa yhdessä ajassa, kun puhuttiin niin, niin kuin rahasta ja tota, että miten pystyy juuri tämä kyseinen, oliko tämä virolainen nytten, ketä siellä mm. oli, niin pystyy äh, elantonsa ja tota, elämänsä hyvin, hyvillä mielin tota, menemään hyvän rahasumman kanssa, mitä sieltä tulee, niin mis, tota, millaisia rahoja NFLs liikkuu? Niin kuin, ylipäätänsä, koska on pakko sanoa, että mä en oikein niinku tiedä. Mä tiedän taas sitten niinku niinku tätä jalkapallosta, mutta sitten tuossa niinku, millaisista, millaisista summista puhutaan niinku parhaimmillaan? No parhaimmillaan tietysti nyt viime kesänä tuli aika, aika niinku iso uutinen, oli tämä toissakauden parhaimmaksi pelaajaksi valittu. Tämä se vai? Kyllä, Patrick Joo. Mahomes, joka teki kymmenen vuoden diilin arvoltaan arvoltaan 500 miljoonaa dollaria, siis se maksimi, että hänellä on siellä ja muita, muita, mukana. Tämä oli tietysti puheenaihe sen takia, että koska se oli niin, niin äärimmäisen suuri, suuri tämä, tämä tota niin, summa. Ö, summa, kaiken kaikkiaan, mutta kai se keskiansio niin kun, jos en nyt ihan väärin muista, mitä on tapahtunut, mikä on siis noussut kyllä pelaajilla, mun mielestä tälle kaudelle nousi aika paljon, että olisiko se niin kun, 610 000 kaudesta reilu, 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 600 tonnia. Et se on aikaisemmin ollut pikkasen niinku puolen, puolen miljoonalla, mutta tämä tietysti tarkoittaa sitä, että siellä on mukana tosi paljon näitä, jotka on todella isoilla sopimuksilla. Esimerkiksi niin. tietyt tai muut tähtipelaajat on niinku niitä, jotka, jotka on, on niinku melkeinpä... Niinku, ö, Tuota, tuota, vähintään se kymmenen kertaa ton, ton, ton summan suurusia, ellei jopa sata kertaa ton suurusia niin summia. Sitten siellä on taas osa, jotka on vähän niin practice niin pienemmällä palkalla, palkalla mukana, jotka sitten tavoittelee sitä unelmaa, sitä, että pääsisi pääsis peliin mukaan. Ja sitten tietysti niin tässä on paljon bonuksia mukana siinä, että jos sä pelaat tietyllä määrin, pääset Pro Bowl-otteluun tai saat mukana playoff joukkueessa niin tulee jotakin bonuksia. Että on, niin kun, on, hirveän monimutkainen suo, jos tota lähtisi ihan niin katsomaan, että miten noi NFL-joukkueen general managerit, niin kun, että ne pystyy pitämään. NFLssä on tosi tiukka palkkakatto eli tämä on niin kun, t t vaikuttaa siihen että että joukkueissa ei, ei ei synny tavallaan sellaista illuusiota nyt mitä mitä helposti vaikka niin kun, öö, tulee mieleen niin kuin espanjalaisesta putiksesta että on olemassa tietyt suuret niin joo vaan sen niin aina kuka siellä kärjessä on mutta TNFL:ssä on se niin kuin skaalautuu hyvin paljon tasaisemmin, että sulle ei ole varaa pitää kaikki tähtipelaajia, koska se palkkakatto tulee vastaan ja sen takia sinun pitää niin kuin, onnistua draftaamaan, värväämään pelaajia, saamaan se joukkue tavallaan rakenne, ehkä saamaan jotakin konkari vähän halvemmalla diilillä jotka tulee ehkä sun joukkueeseen menestymään, ja tavallaan tämmöisestä miksistä se sitten pikkuhiljaa lähtee, ja saattaa olla jotain tähtipelaajia, jotka on valmiit tinkimään omasta palkastaan, jotta he niin saa... Niin kuin verrattavista, toi, kun sanot, että konkari pelaajia niin... Ah, anteeksi, mä keskeytin, mä... Sori, äh, hetkinen, venä hetki. Mulla tota, tällä pätkä, pätkä... pätkäs nyt vähän, kuuluuko vielä ihan hyvin? Kuuluu. Okei, okei, juu, niin olin tosiaan sitä, sitä tota, sanomassa, kun mainitsit toi konkaripelaajat ja niin kuin, jos oikein muistat halvemmalla johonkin, niin voiko Tom Br Brady esimerkiksi verrata tähän, kun hän lähti Patriotsista? No eihän välttämättä nyt niinkun, ehkä hir, hir, voi sanoa no näin, ei. että, että, niin. että, että, että tota niin, hän, konkari ilman muuta. Hän, niin, hän no, sitä on, sitä loistava, niin. loistava, vaikka hän on varmasti kropaltaan nuorempi kuin esimerkiksi meikäläinen itse, <laughs> itse mutta, tota, niin, tota, tota, ja erinomaisen kauden jälleen pelannut. Mutta että hän esimerkiksi oli, ihan yleisesti tiedossa, että ei hän niin kuin, ulos mitannut sellaista palkkaa Patriotsista parhaimpina vuosina kuin mitä hänelle ehkä olisi kuulunut. Mm. Ja hän se oli tavallaan tiedossa siitä, että, että, että tämä mahdollisti sen, että siellä oli ikkunassa tilaa niin kuin antaa jollekin muille pelaajille enemmän fyrkkaa. Aivan. Ja, ja, ja tämmöisiä niin kuin on ollut tässä historian aikana, että kyllähän nämä on, niin on niin että et siinä mielessä Tom Brady on ollut todella, todella tärkeä pelaaja omalle joukkueelleen, että hän on pystynyt nämä niin kuin, asiat tekemään ehkä niin kuin pienemmällä summalla, kun ehkä joku itsekäämpi pelaaja olisi sitten saattanut lähteä, mutta hänellä on tosiaan ihan hyvät omat niin kuin terveysbisnekset menossa, ja, ja, ja brassi mallivaimo on, tuo myöskin oman, oman osansa siihen heidän ruokapöytään, että heillä ei niin taloudellisesti ole sillä tavalla mitään hätää, että hän on menestyksen perässä eikä taalojen perässä tuolla. Joo, ei ainakaan koirat nilkkoihin, kun se en usko, en usko. <tota, Otetaan vielä vähän tuohon selostushommaan, mä olen jokaiselta vieraalta, ketä tässä on ollut näitä erilaisia selostajia, niin ollaan puhuttu aina vähän niinku tuosta kritiikistä, jos sitä on tullut ja sen vastaanottamisesta, niin tuleeko sulle kritiikkiä, jos tulee, niin miten sä yleensä vastaanotat sen niin kuin? Jos, onko tullut ylipäätänsä. Joo, no siis kyllähän mä, mä luulen, että ei, ei varmaan semmoista selostajaa olekaan, joka ei niin. kritiikkiä saisi, ja, ja se tietysti kertoo siitä, että, että miten tärkeä tällä hetkellä penkkiurheilu niin kuin suomalaiselle keskivertokansalaiselle tai tavalliselle katsojalle on. Siellä mm. eletään suurilla, suurella tunteella mukana ja, ja, ja tällä tavalla. No mun osalta se kritiikki menee tietyllä tapaa ehkä siihen varmaan ehkä lajin tähän avaamiseen niin kuin mä sanon että on aika, niin aika niin semmoinen heterogeeninen joukko jolle Suomessa Jenkkivutista selostetaan meillä on paljon asiantuntijoita jotka on saattanut seurata lajia 40 vuotta niin. Ja, ja tavallaan elänyt niin kuin vanhat kunnon satelliittiajat ja tilannut Pontelilta VHS-kaseteilla matseja niin 90-luvulla ja, ja tavallaan tuntee tosi tarkasti sarjan ja, ja lajin ja pelaajat ja näin. Ei, ei, heille välttämättä niin kuin, ei heille välttämättä se jenkkiselostuskaan enää sen lajin hienouksia avaa, mutta ehkä ne tarinat, mitkä sieltä nousee, niin voi olla ne, mitä heille palkitaan siitä. Ja sitten meillä on toisaalta taas semmoisia katsojia, jotka saattaa ensimmäistä kertaa niin kuin pyörähtää, että no mitäs tämä jenkivutis niin. nyt onkaan. Ja, ja, tota, ja se haaste tulee tietysti selostajalla tässä laissa siitä, että että et, et nämä, nämä niin kuin kaksi ääripäätä pitää pystyä kuljettamaan mukana siinä toiset tarinoilla ja toiset taas sitten avaamalla sitä itse lajia ja, ja varmaan mä oon ollut joskus jossakin Twitter-keskustelussa, en mä muista, että onko mua sinne täkätty mukaan, mutta muistan kuuleeni, että, että siellä on ollut niin kuin kaksi tyyppiä, jotka haukkuu tai, tai kritisoi selostajaa, toinen on sitä mieltä, että, että tota selostaja on puhuu aivan liian niin kuin, pelkistettyä kieltä, että ihan tavallisessa jalkapallossakaan paitsi on sääntöjä kerrota koko ajan, ja toinen taas on vastaavasti sitä mieltä, että kun selostaja puhuu hirveän vaikeasti. Ja, tota, niin, ja kunnes se sitten jossain vaiheessa siinä keskustelussa oli itse älynyt sen, että hetkinen, mehän puhutaan ihan eri asioista niin, kuin niin. tässä. Että, et, tota, niin, tämä on niin kuin, hyvin niin kuin, tavallaan loogista, Logi, että siihen suhtaudutaan niin, että mitä siellä voisi olla parannettavaa, Et enkä mä oikein niin tiedä, mulle, mulle joskus no nuorena selostajana sanottiin, että lopeta niin kuin oman nimessä googlailua, että älä edes aloita semmoista, että Joo, ei, et kurha niin lähtee siitä, ja, ja mulla on sitten taas, niin kuin on Suomessa hyvin niin kuin lämmin ja, ja avoin, ja, ja niin kuin myöskin se kritiikin suhteen avoin, että kyllä mä saan niin kuin kuulla, kuulla niin kuin sen suoran palautteen myöskin Suomessa varmasti pelaajilta, mutta sitten myöskin hyvin monelta tutulta, että hei, tämä oli hyvä, kun sä teit näin, ja, ja tota, tämmöistä voisi jättää niin tää tekemättä. Ja ehkä vähän kliseisesti sanottuna, niin kyllä sit varmaan joskus oli ainakin niin kuin itse se oman itsensä niin kuin suurin, suurin kriitikko, että kyllä, kyllä. Mä, niin kuin, silloin kun tätä, tätä innolla aloitti joskus, niin silloin muistan, että olen tehnyt jopa niin, että on katsonut niitä omia pelejä, että mitä mä tein ja poiminut sieltä joitakin... Niin kuin, tautofoneja, eli tavallaan nyt jos toisti hirveästi jotain tiettyä sanaa, niin heti niin kuin kirjoitti itselleen ylös, että heitä tätä mun pitää välttää. Tai semmoista, että jatko tietyllä äänenpainolla vaikka joitakin lauseita, niin kuin, että siinä tuntuu, niin. että siinä on se intonaatio koko ajan sama, mikä on, on katsojalle raskasta, ja, ja totta, niin, että kaikki tämmöiset asiat siellä niin kuin siihen varmasti vaikuttaa. Joo. Tota niin, ja sitten tietysti tämä pitää sanoa tuohon kritiikin suhteen, että, että NFL-selostajanahan törmää jatkuvasti siihen, siihen niin, kuin, iä, niin juttuun, että, että, en minä nyt suomeksi sitä tietenkään katso. Että minä en jaksa kuunnella NFLää suomeksi, että, että minä kuuntelen ammattitaitoisella englanninkielisellä selostuksella tämän. Ja meitähän on NFL-selostamossa aina kaksi, että meillä on kuitenkin siellä myöskin kommentaattorit, mitkä, mitkä mun mielestä on syytä aina isolla alleviivata näissä NFL-lähetyksissä, ja meillä on tosi hyvä kommentaattorijengi, sekä Vahtaraliiga-lähetyksessä että sitten talvella NFL-lähetyksessä, että niin kuin tavallaan ihan Euroopan kärkitasoa lajin tietäjinä, että jos joku sanoo, että siellä ei välttämättä mennä kauhean syvälle, niin, niin kannattaa joskus kokeilla, että mitä kaikkea ne kommentaattorit pystyy yksittäisestä hidastuskuvasta niin kuin pöyhimään esille, että minkä nimenomaan. takia se peli ei aukea ja miksi ne tekee näin, että siellä mennään välillä todella diippiin niin kuin juttuun ja mun tehtävä on sitten taas tasapainolla siinä, niin kuin siinä mukana ja, ja avata niitä termejä tai muita että et, että, että kyllä tässä niin kuin, ei, ei tietenkään niin kuin se on hienoa, että Suomessa voi katsoa paljon englanninkielisellä. Mä en niin todellakaan sano sitä, että ka pitää katsoa suomen kielenä tätä lähetystä, mutta monesti tuntuu, että siellä on paljon sellaisia, jotka, jotka niin lähtökohtaisesti ja kategorisesti on sitä mieltä, että, että NFL ei voi, ei, ei voi katsoa suomen kielellä. Mä ymmärrän heitä, heitä oikein hyvin, mutta samanaikaisesti meillä on kasvanut tosi iso joukko ihmisiä, jotka on tottunut katsomaan nyt jenkkimista suomenkielisellä selostuksella. Ja, ja se on ehkä se, minkä kun mä en tavallaan selosta, sarjaa tai joukkueiden peliä, että kyllä mä sitten kuitenkin näen tässä itseni niin kuin lajin tavallaan tämmöisenä diakonina, joka, joka tekee lähetystyötä jenkkivutiksen eteen, niin mä taas koen, että sit näiden ihmisten määrän kasvu on, on se asia, mikä mulle itselleni on tosi tärkeää, että ihmiset oppii enemmän jenkkivutiksesta ja ehkä pääsee eroon niin kuin vääristä ennakkoluuloista jotain jenkkivutista kohtaan. Kyllä ja siis se just, että niin kuin, mitä mä oon kuullut niin kuin mun kavereilta että niinku tai ovat kertoneet syyn, että minkä takia jenkkifutis ehkä heitä kiinnostaa, niin se vaikuttaa kuulemma tylsältä, ja sitten sit tekee ehkä se, kun siinä tulee niitä katkoja aika paljon koko ajan, mutta sitten taas mun mielestä se on niinku taktista shakin peluuta, ja sitten kun siellä rytisee, niin sitten rytisee myös. Et, tota... Niin, no siis tämä on, niinku se, mitä, mitä on itse jossain vaiheessa miettinyt, miettinyt että, että tota, et mikä se tietyllä tapaa, tietyllä tapaa niin kuin luo sen katsoja kokemuksen jenkkiputiksessa. Mm. Et paljon puhutaan siitä, että et ollaan taas et aluksi, ollaan kahdessa rivissä ja sitten ollaan yhdessä kasassa, ja sitten taas menee aikaa ennen kuin se tulee. Ja, ja Mitä jos NFL peli laittaa kaikki, kaikki ne yksittäiset pelit peräkkäin, niin se kestää noin 40 minuuttia. Niin kuin niin. Se itse ottelu ja sitten kuitenkin niin kuin mainoksineen päivineen ja puoliaikoineen, niin, niin puhutaan niin kuin kolmen tunnin rytistyksestä, Mutta se tietyllä tapaa se katsoja kokemus syntyy Jenkiputiksessa sitten kuitenkin äh, niin kuin niiden katkojen aikana. Aivan. Eli se, se, että siinä pohditaan, ja sitten totta kai siellä lähetyksessä lähetyksissä on, on niin kuin, että me saadaan jenkeistä niin niin hyvää kuvaa, niin paljon Nimenomaan. hyvää grafiikkaa, niin paljon tilastoja siihen ruutuun, että et se niin kuin värittää sen tauon, ja, ja sitten tietyllä tapaa toi on semmoinen niin kuin, staattisesta tilasta lähtevän niin räjähtävän, vähän samalla tavalla kuin Suomessa on vaikka pesäpallo on samantyyppinen laji, nimenomaan, nimenomaan. että et, et tapahtuu jotain ja sitten taas mennään siihen seuraavaan tilanteeseen ja pysäytetään se siihen, ja kyllä mä tiedän, että Suomessa on tosi paljon ihmisiä, jotka jotka niin kun on aikanaan katsonut niin hengitystä pidättäen, kun Janne Ahonen liitää tai miten Satu nummella ampuu kiekkoja tai Kaisa Mäkäräinen on niin kuin penkalla tai, tai Seppo Räty heittää keihästä, ja niin. sitten sen jälkeen niin kun katsotaan, että mikä siinä meni, ja katsotaan hidastus, että oliko sillä nyt tukijalka, pettikö se tuosta, niin. että niin. et se ei katsonut tuulimittaria tuosta ollenkaan. Niin. Että tavallaan sitten kuitenkin niin kun heti, kun se suoritus on ohi, niin sitten me puhutaan. Ja jenkkäkutiksessa on tämä sama juttu, ja mun mielestä se on sääli, sen takia mä alin niin aina paasaan suomalaisille, että et, niin tässä on just niitä elementtejä, mitkä on ollut meidän tosi monissa rakkaissa lajeissa, niin kun sen löytää hmm. sen saman jenkkivuutiseksi. Se, että jenkkivuutisessa on neljä yritystä ja pitää päästä kymmenen jardia eteenpäin. Niin. Ja jos et sä kolmella pääse, niin sit sä joudut miettimään neljännellä, että lentopotkastaako vai yritetäänkö riskillä vai po, yritetäänkö hakea kolmea pistettä. Vähän samalla niin. tavalla kuin tero Pitkämäkki tarvitsee, kolme heit kolmella heitolla pitää saada tietty raja yli, jotta pääsee karsinasta läpi tai pääsee kolmelle seuraavalle kierrokselle keihäskisoissa. Että niin. että jos tämä sama niin löytyy, se jenkkivutis on huikea laji silloin, jos sä oot kumman puolella, tai jos sä olet tietysti, jos sä oot jompaa joukkuetta vastaan, jos sä oot, en kannusta ketään vedonlyöntiin, mutta vaikka niin kun et ole veikannut jomman kumman joukkueen puolesta niin. peliä. Niin. Niin, niin. tässä on niin paljon sellaisia elementtejä, mitkä pitää sitten niin joka ikinen niistä downeista on merkityksellinen. Vähän samalla tavalla kuin futiksessa me noustaan ehkä pikkasen niin kuin hanuri nousee sohvasta, kun tulee kulmapotkutilanne niin. tai, tai vapari niin. tai joku muu. Niin tämä on nyt niin jatkuva sarja, tavallaan niitä kulmapotkuja, ja joka ikinen niistä downeista on merkityksellinen, Et sen takia niin kuin Tälle pitäisi niin kun, tästä pitäisi nähdä se muukin kuin pelkästään se, että no sitten ne taas on siellä paikalla ja tolla pelillä mentiin, nyt se juoksi suoraan siihen kasaan. Kyllä, se on osa sitä, mitä kokeillaan siinä, joka kuuluu siihen ja jos siinä vaiheessa kun ymmärtää sen, että miksi tässä laissa pitää välillä juosta niitä lyhyitä juoksuja tai kokeilla siihen keskustaan, että kestääkö se ja miksi välillä heitetään vähän semmoisia toivotaan, toivotaan pitkiä palloja. Niin. Kun tämän yhtälön ymmärtää, niin silloin on jenkkivuotiksen ymmärryksessä jo aika pitkällä ja voi onnitella itseään. Joo, siinä on, se on, niin kuin tuli vähän, kun sanoin, että pientä shakin peluta, niin siinä on just kun, jo, puhunko ihan Palturi, jos mä sanoin, että onko siinä neljä vai viisi yritystä, kun oli? Neljällä pitää saada Neljällä, niin, niin, neljällä. niin siinä on kuitenkin sitten niin muutama kerta aikaa koittaa erilaisia taktiikoita ja sit, tota, mikä toimii, niin se, se sitten tuo sen tuloksen, mutta heitolla tai juosten. Kyllä, juuri näin. Tämä on, niinku, tää on niinku se keskeinen juttu niinku, tai tavallaan se perushomma, mistä pitää lähteä, lähteä liikkeelle. Et jos muistaa sen, että neljä yritystä ja kymmenen jardia ja sitten niinku nähdä semmoisena aluevaltauspelinä, mistä mä monesti puhun. Se kenttä on sata jardia pitkä mm. ja kun sä viet sen pallon toiseen päähän, niin sä oot vallottanut sen koko kentän ja sä saat siitä palkinnoksi kuusi pistettä. Ja sä voit niin. mennä niin, että sä heität jollekin maalialueelle tai heität jollekin, joka juoksee maalialueelle tai annat pallon jollekin, joka juoksee sen maalialueelle. Ja that's it. Silloin se on hoidossa ja se kenttä, missä on merkattu ne jardi lukemat, niin sen voi nähdä niin semmoisena mittarina. Että se tavallaan hyökkäys liikkuu siinä mittaristossa koko ajan eteenpäin. Jos ollaan 50 jardi linjalla, niin ollaan pallotettu puolet kentästä ja sitten niin. mennään taas eteenpäin, ja rangaistukset vie sitä taas kans jompaa kumpaan suuntaan, niin kuin, eli, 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 tavallaan, niin kuin, jos, jos, pikkuhiljaa niin kuin, niillä avuilla pääsee sen sisälle, mitä, mitä niin kuin ja, ja, sieltä syntyy sitten se katsojakokemus siihen, että no nyt, nyt ne ei päässyt ensimmäisellä yrityksellä eteenpäin, ja toisella yrityksellä ne meni taaksepäin, ja nyt tulee kolmas yritys, ja niillä on 12 jardia matkaa uusiin, no nythän niiden ei kannata juosta keskelle, koska sillä saadaan ehkä kaksi jardia, mutta se ei riitä, eli ne varmaan hakee nyt pidempää heitä. Ja kuka on nyt se pelaaja, jota kannattaa just tämmöisillä tilanteilla katsoa? Laittaako puolustus sinne enemmän pelaajia puolustamaan sitä? Eli, ja, ja nämä on niinku niitä asioita myöskin, minkä takia se uudelle katsojalle, niin, niin, niin kommentaattori on tosi hyvä kaveri ja selostajakin aika hyvä kaveri sitten jo mukana siinä niinku avaamassa, että mitä seuraavaksi tapahtuu ja, ja, ja mit, minkä takia niinku tätä, tätä niinku seuraavaa tilannetta kannattaa tällä tavalla lähteä pelaamaan. Aivan. Esimerkiksi mulla... Niin, kesti harvinaisen kauan älytä se, että minkä takia, tai kenelle joukkueen valmentaja juttelee, kun hänellä on ne kuulokkeet päässä. Joo. Mutta avapa se niille ihmisille, ketä sitä ei tiedä, että mä vahingossakaan sano mitä väärin, kun just pääsin kehumaan. Niin, no siis joo, siellä on, siellä on kentällä siis muutamia, muutamia pelaajia, joilla on, on, on tota niin, kuulokkeet kypärässä, heillä ei ole siis, he ei pysty juttelemaan valmentajalle takaisin, mutta he kuulee valmentajan puheen sieltä kypärästä, ja pelirakentaja on tietysti hyökkäyksessä tämä, eli siellä on yhdistetty samaan tavallaan niin kuin ääni, äänilinjastoon, hyökkäyksen koordinaattori, päävalmentaja ja pelirakentaja. Sitten saattaa olla nappikorvalla myöskin sivurajalla ehkä joitakin, jotka, jotka tota, ei osallistu siihen niin keskusteluun, mutta saattaa kuulla sen, sen niin tietoliikenteen. Aivan. Ja, ja tämähän on perustu ihan puhtaasti siihen, että saadaan kerrottua, että mitä seuraavaksi halutaan, että pelataan, koska se pelirakentaja on tietyllä tapaa, ei hän päätä, mikä peli pelataan vaan hän kuuntelee, mitä valmennus sanoo ja mitä koordinaattori sanoo, eli tavallaan mikä se seuraava shakkisiirto on. Ja. Sitten kun peli pitää laittaa käyntiin, niin silloin se yhteys tietysti on katkennut jo. Eli tota, niin, että silloin Aivan. pelin aikana kukaan ei huuda pelirakentajalle, että heitä pitkälle vasemmalle siellä on pelaaja vapaana, vaan sitten hänen pitää itse tehdä niin kuin, se ratkaisu. Ja nämä koskevat myös puolustuksen puolta, eli myös puolustuksessa on yksi sellainen pelaaja, joka, joka on erikseen merkitty, jolla, jolla, joka saa puolustuksen koordinaattorit sitten taas niin kuin, kutsut. Että aikanaan, aikanaan näitä on viety kentälle kaiken maailman käsimerkein välitetty ja pelaajat on sitten niistä tulkinnut, että millä, mitä pitää seuraavaksi pelata, siitä aikakaudesta on menty eteenpäin, se oli aikana jopa kielletty, että niitä käsimerkkejä ei saanut kuvata, että niitä ei saatu selville, että millä tavalla pelejä viedään sisälle ja, ja, okay. ja tällä tavalla, että nämä on, niin kuin, nämä on niin kuin kaikki tavallaan seurausta siitä, että miten, miten tekniikka on tullut, tullut mukaan tähän tähän lajiin. Kyllä, otetaan tähän vähän loppuun viimeisiin kysymyksiin. Puhutaan vähän NFLstä tällä hetkellä, niin kuin sanoit, että siellä edetään jännittäviä hetkiä, hetkiä tällä hetkellä. Niin tota, kuka on sulle mestarisuosikkia, ja jos sun pitäisi joku musta hevonen napata sieltä vielä, niin tota, ketä, löytyykö mitään tuommoisia vaihtoehtoja? No onhan siellä, totta kai, kyllä mun mielestä nyt konferenssivoittajat, niin kun nyt kun runkosarja saatiin pakettiin, niin NFLssähän tänä vuonna konferenssin voittajat, eli AFC, NFL on siis kahden liigan yhdistymä, josta se on aikanaan tullut, eli AFC ja NFC, ja nythän nämä, pelataan, nämä pudotuspelit pelataan niin, että AFC pelaa omat pudotuspelinsä, NFC omat pudotuspelinsä, ja sitten näiden konferenssien voittajat kohtaavat lopulta Super Bowlissa. Okay. Tällä tavalla tämä menee. Nyt on wildcard-viikonloppu, ja, ja sitten on Divisional viikonloppu, sitten on konferenssifinaalit ja sitten on Super Bowl. Niin tämä okay. lyhyessä lyhyesti tiivistettynä, miten nfl pudotuspelit menee, ja, ja NFC-runkosarjan voittaja on Green Bay Packers, ja afc mm -hmm. runkosarja voittaja on Kansas City Chiefs. Ja mä en näe niin mitään syytä sille, että miksikö näitä kahta joukkuetta ei voisi pitää tällä hetkellä suurimpina ennakkosuosikkina. Heillä on mun mielestä tämän kauden liigasta ne parhaat pelirakentajat, Chiefsillä Mahomes ja, ja legendaarinen Aaron Rodgers puolestaan Packersin puolelta. Mun mielestä nämä voitaisiin nostaa nyt tällä hetkellä suurimmiksi, ennakkosuosikeiksi. Mutta sitten siellä on taustalla niitä joukkueita, jotka näitä kyllä tulee haastamaan. Aapsen ah, puolelta ehkä kaksi niinku kuuminta joukkuetta, jotka viime viikkoina on ollut, on ollut Buffalo Bills, joka, joka, nyt aloittaa, äh, aloittaa Indianapolis Coltsia vastaan pudotuspeliurakkansa äh, tota niin, lauantaina. Ja, ja sitten Aapsen puolelta myöskin Baltimore Ravens, on pelannut todella hyviä, hyviä matseja viime viikkoina, että he voisivat olla niin AFC-puolelta ne suurimmat haastajat. Sitten taas vastaavasti NFC-puolelta, niin, niin kyllä siellä varmasti niin kuin, e, ikuinen taisteleijajoukkue, Seattle on Seahawks on semmoinen joukkue, joka saattaa koska tahansa niin kuin, yllättää isoissa peleissä. Mutta sitten Tom Bradyn johdattama Tampa Bay Buccaneers on jengi, jonka olen jonka sanonut aikaisemminkin, että et, et saattaa sitten kuitenkin, Brady, Brady on kokenein pelirakentaja ikinä, pudotuspeleissä hmm. ja, ja Buccaneersilla on nyt myös erittäin hyvä, hyvin pelannut puolustus, varsinkin juoksupuolustus, joten heillä olisi kyllä niin kuin, heillä olisi hyviä saumoja lähteä haastamaan, että he toki hävisi niin kuin oman, omassa divisioonassaan New Orleans Saintsille, joka myös voisi olla vahva joukkue, jos saa vaan kaikki sairastuvalta takaisin kehiin nyt pudotuspeleihin, ja, ja Buccaneers muun muassa voitti Green Bay Packers jo runkosarjassa, että, että tässä voisi olla niin kuin semmoinen tietynlainen, ja mä oon johonkin jossain yhteydessä aikanaan sanonutkin, nämä muuttuu tietysti viikotta ja mun mielipiteetkin on niin kuin tuuliviiri, mutta että mä oon joskus mm. sanonut, että, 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 että tämän vuoden Super Bowlissa kohtaisi Chiefs ja Buccaneers Olis aika mutta kova. Tota, niin, olisi, asia, olisi ehdottomasti kova, varsinkin jos siellä, niin Brady vielä nähtäisi. Toki me ollaan niin. niin, Suomalaisessa mediassa on puhuttu Bradystä jo ihan tarpeeksi, että voisi vaikka olla tänä vuonna syytä puhua Aaron Rodgersin magiasta, että et olisi ihan hienoa, jos Packerskin siellä olisi. Mutta, mutta NFLn pudotuspelit on niin... Se on niin raju maailma, se on, se on kerrasta poikki, se on, siinä niin. ei pelata mitään ottelusarjoja, vaan se kumpi siinä päivänä on parempi, niin, niin se menee jatkoon. Ja nyt tämähän asettaa vielä sitten oman niin kuin twistinsä, ikävän twistin, tämä vallitseva pandemiatilanne, Et esimerkiksi niin. Cleveland Browns, joka meni nyt ensimmäistä kertaa, lähes 20 vuoteen pudotuspeleihin. Ja nyt kun he on siellä pudotuspeleissä, niin eilen paljastui, että heidän päävalmentajalla ja kahdella muulla valmentajalla ja kahdella pelaajalla on COVID-19-tartunta, joten näin ole esimerkiksi heidän päävalmentaja ei ole sivurajalla, kun he nyt ensimmäistä kertaa 20, ai, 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 20 ai, ai, vuoteen ei. pääsee pudotuspeleihin. Tämä niin on tosi, tosi niin kun kovaa peliä tällä hetkellä. Se on yksi valitettava loukkaantuminen yksi punsa jollekin pelaajalle, vaikka pelirakentajalle, niin sitten se homma voi olla siinä. Sen takia tehtiin taas 10 kuukautta duunia ja sitten se on 4 kertaa 15 minuuttia ja se on nippu niitä, kun mä äsken puhuin, niitä yrityksiä, hyökkäyspelejä. Jaa joilla pitäisi päästä eteenpäin ja joita puolustus estää, niin se voi muutamaan yksittäiseen epäonnistumiseen olisi yrityksissä ratketa se peli ja siihen meni koko kausi. Tämä on, tää on samanaikaisesti tää on niin kuin jollain tavalla aika niin kuin kovaa aikaa, kaunista aikaa, riipasevaa aikaa, ankaraa aikaa ja sitten taas toisaalta tosi palkitsevaa aikaa. Tämän takia niin kuin suosittelen, että nyt jos pitää ottaa jotain kanavapakettia kokeiluun, niin, niin ilman muuta. Vesportta Mitä? Kyllä, vaan. ehdottomasti, ehdottomasti. Kyllä tuota, tuossa Cleveland Brownista, kun sanoit, että heillä kaksi pelaajaa joutuu nyt sitten jättämään bussin tota, koronan takia, niin oliko, tiedätkö yhtään tarkemmin, oliko ne merkittäviä kavereita tiimissä sitten? Että... Mä en ole katsonut vielä, vielä, että onko selvillä niitä, niitä, nimiä, että ketkä, ketkä kyseessä on. Joo näistä, näistä tota niin, pelaajista, mutta, mutta, tota niin, mutta lähinnä niin tässä kohdassa mä näkisin vielä suurempana merkityksenä tämän päävalmentajan no, puolesta, joka on myös heillä niin kuin, hyökkäyksessä tosi keskeinen, niin että et päävalmentajat on monesti joko hyökkäyksen tai puolustuksen tavallaan erikoismiehiä, niin tästä tapa, tapauksessa se on myöskin ihan niin kuin henkisenä johtajana, että he menee divisiona vihollisen Pittsburgh Steelersin vieraaksi ottelussa, hmm. jossa on tosi paljon tunnetta myöskin mukana. Heillä on ehkä vähän vatsa täysin sen takia, että he Eli viime viikolla voitti ja varmistetaan pudotuspelipaikassa voittivat itse asiassa Pittsburgh Steelersin nimenomaan niin. tässä ratkaisevassa pelissä, joka, joka lepuutti avainpelaajan aika paljon siinä ratkaisupelissä. Mutta tässä on niin kuin, tosi iso semmoinen, sanoa, niin kuin, henkinen puoli myöskin siitä, että se yksi johtaja sieltä nyt niin kuin, puuttuu. Mutta, ja puhumattakaan siitä, että jos selviää siitä, että nämä pelaajat, jotka siellä on mukana, niin että, että jos nämä on vielä niin kuin, tosi, tosi tota, niin, tärkeitä tärkeitä hmm. henkilöitä sitten sen jälkeen, niin, niin tota, tässä just yritän samalla katsoa, että onko tullut mitään, Joo. mitään tota, tota, tota. mutta ei, ei, ole tullut ainakaan niin kuin ensimmäisenä pomppaa täältä mistään uutisista, että olisi tullut, tullut tota esille. esille okay. mutta... Ja tota, oliko näin, että nämä tota playoffit alkaa nyt tulevana viikonloppuna? Siis. Joo, lauantaina. Tämä on kaikki matsit, yksikään matsi ei mene toisen matsin kanssa päällekkäin, eli, eli lauantaina lauantaina kello 20 Suomen aikaa illalla. Okei. Eka peli Se... sitten tulee äh, lauantaina, eli tulee sekä lauantaina että sunnuntaina samoihin aikoihin. Ekat matsit 20.05, toinen 23.40 ja sitten viimeiset tulee 3.15 yöllä. Okei, noin on tota ihan, mikä sieltä, tai sanoa, mikä lauantaina Joo, on? Joo, lauantaina tuo. tulee, ja, ja it, itse asiassa mihin hyppään itse hommiin myöskin selostamaan ne ensimmäiset pelit, eli lauantaina tulee ensimmäiseksi tämä Bills vastaan Colts, okay. ja tota niin, mikä on on mielenkiintoinen peli, peli ilman muuta, varsinkin mä tota nyt odotan, että miten he pystyy sitten niin kuin operoimaan paineen alla tässä, tässä pelissä. Sitten sieltä tulee tota lauantaina tulee vielä myöhemmin, tulee äärimmäisen mielenkiintoinen divisional, eh, divisiona, samassa divisioonassa pelaavat joukkueet on vastakkain, eli Seahawks kohtaa, kohtaa Ramsin, Joo. Ja, ja sitten vielä tota, se viimeinen, mikä tulee siinä yönä, on, on Washington kohtaa Buccaneersin, ja Washingtonhan meni, meni todella niin kuin tappiollisella rekordilla, kun onnistui oman heikkotasoisen divisioonansa voittamaan, niin meni jatkoon, ja he saavat nyt vastaansa eh, Tom Bradyn ja Buccaneersin, ja, ja olisi todella kova yllätys, jos Washington tuon matsin hoitaisi ja, ja tätä niin, pidetään siis... tietyllä tapaa ehkä selvimpänä näistä peleistä, että uskotaan, että Buccaneers pystyy Washingtonista käydä voiton hakemassa, mutta sitähän ei pudotuspeleissä koskaan tiedä. Ei tiedä ja eikö se ole, niin kuin jotenkin tuntuvaan omaan silmään ja korvaan ylipäätänsä isona yllätyksenä, että Washington pääsi. Ylipäätään se pudotuspeleihin, vai onko se yllätys? Mä en ole ihan varma, mutta jotenkin... no, tämä on siis toi kyseinen divisioilla, eli NFC East, mistä Washington meni jatkoon, niin, mm. niin tämähän oli tietysti ennen kautta tässä paljon puhuttiin, että no hei, että nyt Dallas Cowboysilla on siihen malliin hyökkäyksessä aseita, että Cowboyshan tämän divisiona vie. Ja Nein. tämä oli divisiona, jossa oli niin kuin, <tuh> jot, jotka voitti niin kuin oman divisionan ulkopuolelta tosi vähän otteluita. Ja niin kuin mä sanoin, että Washingtonilla oliko heillä nyt seitsemän voittoa ja yhdeksän tappiota, ja he menivät jatkoon. Ja okay. samanaikaisesti esimerkiksi afc puolella, eli tämä NFL niin joukkuet, jotka menee pudotuspeleihin, niin sinne menee jokaisesta divisioonasta, eli kummassakin konferenssissa on neljä divisioonaa, ja divisioonien voittajat menee aina pudotuspeleihin, he saa aina pudotuspeleihin ekaan matsiin kotiedun. Okay. Ja, ja, tota, ja, sitten tulee nämä niin sanotut villikorttijoukkueet, eli tällä, tällä hetkellä niin kolme muuta, jotka eivät ole divisiona voittajia, niin menee myöskin jatkoon. Ja, ja, Washington meni sen takia jatkoon, että heidän divisioonansa oli niin heikko, että sieltä pääsi seitsemällä voitolla sen divisionan voitti. Aivan, ja, ja, tota, niin, ja tämä on siis tää on, tää on, raaka systeemi, koska samanaikaisesti monta joukkuetta, jolla oli, parempi, jolla oli enemmän voittoja kuin Washingtonilla, vaikka Miami Dolphins AFC puolelta kymmenen voittoa, niin he ei niin. päässyt jatkoon. he lisää voittoja tämän, tämän jälkeen, eli, eli tota, niin joku voi miettiä, että onko tämä niin kuin, reilua vai epäreilua, mutta toisaalta tämä luo niinku valtavan jännitteen myöskin sinne divisionan sisälle, ja mä ainakin itse tykkään tästä systeemistä ja, ja Washington Kyllä. on nyt tietysti mahdollisuus tehdä tässä niinku jos se pystyy tästä, tästä eteenpäin menemään, mutta ja vastaavasti Buccaneers on ollut sitä mieltä, että he lähtee mielellään Washingtonia vastaan ja Washingtonin nuoret pelaajat oli puolestaan sitä mieltä, että tuokaa Brady meille niin me koulutetaan sitä, että, että aivan, on aivan. mielenkiintoista nähdä, mitä, mitä tässä pelissä tulee tapahtumaan. Mutta joo, se on sitten lauantai- ja sunnuntai-välisen yön se viimeinen matsi. Okei, tota, mulla on tässä neljännes väljerää tota, nämä parit tota, silmieni edessä, niin tota, otetaan ihan vanhan liiton, tota, tai kysyn sulta ja sinä vastaat, että kumpi, kumpi niistä menee puoliväliä. Joo, vetovinkit tästä näin. Joo. Katsotaan, kuinka menee väärin näistä. No, tota, tässä on tämä Titans ja Ravens. Mitäs siitä? Kumpi menee? se on sitten se jälkimmäinen. Tämä on mun mielestä mielenkiintoisin ehkä jopa näistä mm. tämän, tämän eka viikolla, tai yksi mielenkiintoisimmista peleistä, ja totani, sen takia, koska äh, Ravens, niin kuin mä sanoin, on yksi niistä nousujohteisimmista joukkueista. Nämä joukkueet kohtas runkosarissa tuolla on Titans voitti, ja totani, äh, mutta Ravens on tällä hetkellä tosi, tosi vahvas vireessä, ja mä, mä, halu, mä uskoisin näin, että Ravens vaikka pelaa vierasottelua, niin pystyy tämän niukasti voittamaan tämän pelin, mutta tämä tulee olemaan tosi tiukka peli ja kyse on ennen kaikkea siitä, että pystyykö Ravens itse puolustuksella ottamaan Titansin isot pelit pois ja vahvan juoksuhyökkäyksen pois ja pystyykö taas vastaavasti Ravens itse myllyttämään omalla vahvalla juoksuhyökkäyksellä Titansin aika keskinkertaista jopa vähän heikompaakin puolustusta vastaan. Okay. Toi menee, laitetaan siis Ravensille. Ravensille se. Sitten Bills ja Colts. Öö, no tämä oli just tämä, mitä äsken tässä mietin. Mä ah, niin. en näe mitään syytä, syytä en mä, en, mä, äsken sitä voittaja vielä veikannut, mutta mä luulisin, niin. että mä en näe mitään syytä, miksi, miksi Bills ei tätä matsia voittaisi. Se on pelannut mm -hmm. niin hyviä pelejä viime viikkoina, mutta taas Colts on niin kuin, he on, he on sinivalkoinen joukko, mutta he on kuitenkin, ehkä tietyllä tapaa voisi olla myös niitä mustia hevosia, että jos he pystyvät taas tavallaan pelaamaan omien vahvuuksensa kautta ja jos heidän puolustus pystyy vastaamaan Bilsin heittopeliin. Mutta niin kuin, olisi, olisi niin kuin, tyhmän rohkeutta lähteä veikkaamaan tällä hetkellä vilsia vastaan, joka saa vielä pelata. Niin kuin, omalla kotikentällään, ja Buffalossa on, on tähän aikaan vuodesta mahdollisesti tosi kylmä. Colts on pelannut, pelannut, lokakuun jälkeen vain yhden matsin ulkona, ja kaikki muut on pelannut domeissa, että, että tässä on kyllä myöskin heille niin kuin, haastetta sit jo sen kelin suhteen. Nimenomaan. Eli, Eli Billsille tämä. Billsillä mäkin Samo, samoilla kannoilla tuolla suhteen, ja sitten on tämä Steelers ja Browns, mikä no tämä on sitten se, jos mä sanon äsken, että Titans ja Ravens on mielenkiintoinen peli, niin tämä on varmasti se, se niin Tätä. myös menee siihen ehdottomasti samaan kategoriaan, nämä pelaa samassa divisioonassa, nämä vihaa toisiaan nämä joukkueet ja, Jou. ja heillä on ollut niin kuin, omia hässäköitä niin kuin, tässä lähivuosina todella paljon niin kuin, keskinäisissä otteluissa ja, ja nyt se paine on suurimmillaan, no nyt tietysti nämä tuoreet niin kuin koronauutiset niin, niin kääntää tätä kotijoukkue Steelersille vahvemmin, jos Brownsissa olisi ollut kaikki kunnossa ja, ja niin kun lähdetty tähän matsiin, niin tästä, tämä olisi voinut jopa olla niin se yhden yllerin paikka, koska Steelers ei ole pelannut viime viikkoina niin hyvin kuin he on, on, pystynyt alkukaudesta pelaamaan. Et Steelers vaikka oli pitkään AFC ykkösjoukkue, niin heidän niin kuin trendi oli tosi laskeva joulukuussa tuli yllättäviä tappioita ja oli vähän niin kuin tuntui, että he, heidän hyökkäys on ollut lukossa, juoksupeli ei ole toiminut, kun taas vastaavasti Browns on tosi vahva juoksujoukku ja Steelersillä on vahva juoksupuolustus, mutta että, sorry Browns, korona ei ole nyt ja teidän huono tuuri jatkuu näköjään senkin kerran, kun päästiin mutta kyllä mä uskon, että Steelers tämä vie, tämä ei ole välttämättä mikään kauhean kaunis peli, mutta, mutta Steelers sen ehkä lopulta hoitaa. Joo, mä valitsen Brownsin sitten. Hyvä, saatiin vähän eroa tähän näin. Sitten on tämä Washington ja Tampa Bay, missä kanssa vähän just tosiaan juteltiin, Joo, Onko se, onks, niin on, mitkä on ne Washingtonin Kyllä mahdollisuudet? Mä, niin, siis sanotaan, että, että tota Washingtonin puolustuksen pitää pelata huippupeli. Niin kun se on heidän joukkueensa vahvuus. Eli heidän Joo. pitää pystyä antamaan, saamaan koko ajan painetta Braidille ja vaikeuttamaan heittopeli. Heillä on puolustuksessa on olemassa ne omat vahvuudet. Heillä on hyökkäyksessä muutamia hyviä yksilöitä, joiden pitää pelata huippupeli. Terry McLaurinin ja Antonio Gibsonin ja sitten, sitten niin kun lähes kuoleman portelta paluun pelikentille tehnyt pelirä, konkari Alex Smithin pitää pystyä pelaamaan niin kun virheitön ottelu myöskin. Mm. Ja se on, se on, tota Buccaneersin puolustusta vastaan ollut toisinaan tosi vaikeita, mutta tämä on, niinku, on vaan niinku laitettava vaikka tämä peli. Joo, kyllä itse sillä linjalla ehkä vähän jopa senkin takia, että mä ehkä vähän toivoisin enemmän, jos pitäisi noista valita, että kumpi siellä finaalissa olisi, niin en tiedä, ehkä mä tampapeit ehkä toivoisi, että... Niin mä mietin, niin kun, jos mä mietin taas niin Jenkivutis-näkökulman kautta ja siitä, mm. että miten, miten NFL saisi Suomessakin ehkä eri, eri tavalla ja parempaa huomiota, niin jollain tavalla tuntuu siltä, että, että, että Ollaan aluksi tosi hiljaa ja varovaisia mistään, mutta sitten kun sanotaan, että Brady pelaa sieltä, että aijaa, niin. no, mä tiedänkin, että tämä ehkä, ehkä menisi suomalaisessa mediassa paremmin läpi taas ja olisi toimitteilla tiettyä tarttumapintaa siihen, että ahaa, taas voidaan kysellä nämä samat kysymykset Bradystä ja, ja, ja tota, hänen, hänen niin kuin huippukunnosta ja mitäs nyt uudestaan, mutta, mutta se voisi olla lajille sitten taas etu, etu, vaikka tiedän, että varmaan moni haluaisi siellä nähdä jotain muitakin, mutta, no, aivan. mutta joo. Tästä matsista nyt Buccaneers menee joka tapauksessa Joo, sama, samat linjat siitä. Tota, New Orleans ja Chicago sitten seuraavana. No tämä on nyt sitten taas mielenkiintoinen. New Orleans Saints, Saints tota, niin, voitti oman divisioonansa Se oli tosi, tosi niin kuin lähellä myöskin klaarata koko, koko NFC. Oli vielä viimeisellä kierroksella mahdollisuus, jos Packers olisi hävinnyt ja Saints olisi voittanut tuon oman pelinsä, niin siellä olisi ollut pienet saumat. Mutta, sitten taas vastaavasti Bears, joka tuli vähän yllättäenkin sit loppu, loppukaudesta niin kun runkosarjasta nousi pudotuspeleihin. Ja, ja jolla on niin kun, hyökkäyksessä niin loksahtanut moni asia kohdalleen tässä loppukauden kohdalta. Siellä on Saintsillä Drew Brees, ja heillä on ollut taas sitä Alvin Kameran, heidän huippukeskusyökkäjä, he oli koko keskusyökkäjä kööri covidin vuoksi sivussa tuosta yhden matsin. Ja, ja nyt tietysti keskeistä on se, että ovatko he toipuneet siitä ja saaneet peliluvan ja se, että missä kunnossa he sitten tuosta koronasta niin kuin palaa, palaa mm. pelikentälle. Öö, mä näkisin, että tämä on joka tapauksessa... Niin kuin Saints on tähän otteluun lähdettäessä suuri ennakkosuosikki. Siellä nyt ei, ei saa niin kuin heidän todella äänekäs kotiyleisö, ei pääse niin kuin, rummuttamaan tuohon betoniseen Mercedes-Benz Superdome heidän kotikentällä sitä tuttua, äh, tuttua meteliä. Ja, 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 tällä tavalla, että kyllä, kyllä, siinä mielessä niin kuin Chicago on kovan paikan edessä. Jos tämä pelattaa Chicagossa tämä matsi, niin silloinhan tilanne voisi olla hyvin paljon tasaisempi, mm -hmm. mutta, mutta, nyt mä näkisin näin, että, että Saintsin puolustus varsinkin, niin heiltä löytyy kyllä avoja pitää, pitää Hyvä. Bearsin hyökkäys kurissa ja näin ollen Drew Breesille ja Saints hyökkäykselle ei, ei niin hirveän montaa onnistumista sitten tarvitakaan. Joo, eli Saintsillä Se, mennään. Saintsillä mennään tämä. Jep. Sitten tähän niin sanottuun viimeisin Seahawks ja Rams. No joo, tämä on, tää on totta, niin tähän meidän omassa podcastissa, eli Suplas ilmestyvässä tailgate podcastista okay. tästä matsista myös eilen puhuttiin, ja, ja tota niin, tota tota... Tämän matsin se kuuma peruna on se, että Ramsin ykköspelirakentaja Jared Goffin peukalo on, on murtunut ja, ja se on leikattu ja hän on ollut jo yhden viikon sivussa ja mahdollisesti pystyy pelaamaan tässä pelissä, mutta okay. ei ole tietoa, että pystyykö pelaamaan. Ja sitten ei ole myöskään ihan varmuutta ehkä, ehkä Ramsilla itsellään siitä, että kummalla pelirakentajalla heidän kannattaa pelata. Että heillä aloitti niin kuin uransa ensimmäisen matsin viime viikolla John Walford, pienikokonen vikkelä pelirakentaja, joka ei tehnyt niinku suurimpia virheitä, että he olisivat hävinneet tota viime viikon ottelua, mutta ei hän ollut myöskään se, niinku ihan se suuri sateentekijä tekijä, sen matsin olisi ratkaissut. Hän juoksee itse hyvin pallon kanssa ja nyt ehkä sitten pystyisi tuomaan elementtejä peliin, jota Jared Goff ei pysty tuomaan. Mm. Ja tota, niin, mutta joka tapauksessa on, on hirveän hankala tilanne lähteä pelaamaan pudotuspeliottelua, jos sä et tiedä, että kestääkö sen toisen pelirakentajan peukalo sitä hommaa joka ja tämä Jared Goff ei myöskään tykkää pelata kylmässä, mikä Seattleissa tähän aikaan vuodesta on niin kuin keskeinen faktori, ja, ja vai mennäkö sillä, joka on pystynyt nyt niin kuin pari viikkoa viime viikolla jo harjoittelemaan joukkueen mukana, joka tällä hetkellä olisi tavallaan ehkä se kuumempi pelirakentaja sitten tämän suhteen, ja, joka ainakin pystyy pelaamaan, että treeneissä aikaa siihen, että saat tosi paljon toistoja sille pelirakentajalle, jolle lääkäri ei sitten kuitenkaan anna pelilupaa tai jonka peukalo ei sitten kuitenkaan kestä niin kuin ihan täyttä, täyttä, toimintaa siinä itse ottelussa. Että, et, ja sitten taas vastaavasti Seahawksilla on Russell Wilson, joka, joka kyllä niin kuin kokkailee pelirakentajan paikalta ihan ihan, kelvollisia keitoksia viikosta toiseen, ja siihoksen puolustus on parantanut. Et Ramsilla on hyvä puolustus, mutta pystyykö he mätsäämään siihoksen hyökkäyksen kanssa, niin se niin. on ehkä se tämän, tämän matsin lopullinen ratkaisu, koska mä uskoisin, että, että että Ramsilla kyllä, Sihoksella kyllä löytyy, löytyy, nyt sitten tällä hetkellä parantuneita keinoja niin kuin vähän vastata tuohon Ramsin edelliseen tämänhetkisen hyökkäyksen. Että nämä joukkueet kohtas pari viikkoa sitten. Seahawks voitti 29 sen pelin, eli Rams sai vain 9 pistettä okay. tuolla kokoon. Ja tota, vaikea nähdä, että mitä, mitä kummallisuuksia. Silloin pelattiin ihan samalla kentällä vielä, ja silloin oli panoksena divisionan kärkisiä, eli tavallaan panoksia oli olemassa jo silloin. Niin, niin mä uskoisin, että vähän vasta vastaavan kaltaisilla mennään nyt tästäkin. Eli kyllä Seattle mennään vai? Kyllä. Yes. Ja sitten täällä tosiaan puoliväli erissä, täällähän on sitten jo valmiina tota Kansas City ja Green Bay, niin tota, jos nyt kuvitellaan, että joukkueet kohtaavat jossain vaiheessa, niin kumpi sinun papereissasi jää sitten pidemmän korre. Niin, jos Chiefs ja Packers on vastakkain. Mm. Sitä mä en kyllä lähde vielä veikkaamaan ollenkaan, koska siihen voi olla aika pitkä matka vielä, heidän pitäisi kaksi matsia voittaa, voittaa ennen sitä, to mutta se olisi äärimmäisen mielenkiintoinen peli, että et, et joka, joka tapauksessa jo pelkästään Mahomes ja Rodgersin niin. takia, että Aaron Rodgers pystyy tekemään melkoisia temppuja, niin pystyy myöskin Patrick Mahomes, että oikeastaan sit kyse on siitä, että millä tavalla he pystyvät valmistautumaan tuohon mahdolliseen loppuotteluun sitten, jolloin ne aikaisintaan kohtaisivat nämä joukkueet, niin. eli ennen Super Bowliahan he eivät voi kohdata, mutta että heillä on nyt hyvä tilanne, siis tämä on, on hyvä pitää myöskin mielessä, mielessä että et, et nyt siellä on kaksi, jotka pelasivat jo runkosarjassa tosi hyvää jenkkiputista, he saavat nyt yhden väliviikon. Ja sen jälkeen pelaa kotona. Ja jos voittaa sen pelin, niin pelaa vielä seuraavankin pelin kotona. Eli heillä on tavallaan niin kuin Super Bowlin nähtynä niin kuin tosi, tosi niin kuin mukava tie mennä Okei. tällä hetkellä, ja esimerkiksi Chiefsin päävalmentaja Andy Reid on tunnettu siitä, että jos hän pääsee, että miten hyvin hänen hyökkäyksensä toimii lepoviikon jälkeen, että hän pystyy valmistamaan joukkueensa tauolla tosi, tosi vahvaan suoritukseen, niin, niin siinä mielessä niin kun heille voi povata kyllä, kyllä varsin mukavaa tammikuuta. Jännitettävää riittää ainakin nyt, kun, sitten, kun viikonloppuna alkaa nämä pudotuspelit, ja totta, ootko sä tietoinen vielä, että sitten kun Super Bowl tulee, niin onko tota onko erikoislähetystä luvassa tuolta Viaplayn ja v kautta? Se on varmaan kanava, kanava sitten tiedottaa, tiedottaa Aivan. että minkä, minkälaista juttua silloin on, silloin on sitten luvassa. Joo, se on ainakin tota, hieno tähän asti mun mielestä joka vuosi se on ollut, niin siinä on tota, ainakin koko koko yöksi ollut tekemistä, kun katsoin alkuilta, kun odotettu, niin siellä ollaan studios käyty ylipäätään, niin jos mä oikein ymmärtänyt, niin vähän niin kuin sääntöjäkin läpi, koska aika monet ihmiset, ketä ei ennen lajia kauheasti seurannut, niin herää aina sitten, kun tulee Super Bowl. Se, se pitää ihan paikkansa ja Superbowlin selostaminen on sitten taas ihan oma, oma niin kuin lajinsa myöskin just näistä samoista syistä, että siellä voi olla sitten niin kuin ihan sitä, että, että mä näkisin näin, että tosi moni V-sportin katsoja, jotka sunnuntaisin on katsonut noita pelejä, niin he voivat tässä vaiheessa kautta olla tosi tyytyväisiä, jos he on viime syksynä aloittanut, niin he on niin kuin tosi valveutuneita katsojia mm -hmm. tällä hetkellä, että he kyllä Super Bowlin yhteydessä niin osaa nauttia lajista jo ihan eri tavalla kuin ne, jotka on niin täysin uusia, ja sitten tietysti meidän selostajien ja kommentaattoreiden tehtävä ja, ja studioväen niin tehtävä on pitää sit huoli siitä, että ne katsojat, jotka ei ole lajia aikaisemmin seurannut tai ainakaan vuoteen katsonut ollenkaan, että he saisi siitä pelistä, myös siitä pelistä mahdollisimman paljon irti. Aivan, ja sitten viesti niille ihmisille, ketä tota pähkäilee, että pitäisikö viikonloppuna avata, avata V-sportti tai Viaplay ja ruveta katsomaan NFLn playoffeja, niin mikä on niin sanottu myyntipuhe, että miksi kannattaa ruveta seuraamaan nyt ainakin tässä vaiheessa. No mun mielestä ehdottomasti henkiputikselle ylipäänsä, niin, niin, antakaa sille mahdollisuus. Olkaa mm. niin enemmän mielen, e, kokekaa niin enemmän mielenkiintoista sitä kohti, kun sitä ehkä niin kun vähän jämähtänyttä mielipidettä, että et, et uskaltautukaa niin tehdä tutkimusmatka ja katsoa, että mitä tämä laji sitten kaiken kaikkiaan on. Saatatte yllättyä, miten nopeasti se teidät, teidät sitten mukaansa koukuttaa. Niin se ainakin teki meikäläiselle. Ja tota, Laurilla, mikä me ollaan Nytten juteltu noin tunti. Tunti. Joo, mulla on tämmönen paha tapa, että mä aina jäin Ei, kuule, siis, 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 siinä ei ole mitään, siinä on mitään hätää, koska tämä on tota, mä asiakaisenkin sopisi, että puhutaan puoli tuntia, niin me juteltiin tuntia, että tota, mulla Uus. ei ole ikinä ollut kiire mihinkään, se on todella hienoa, että tarinaa riittää ja näitä on tosi mielenkiintoisia kuunnella ja saanut hyvät veikkaukset vielä tuohon tota, playoff play niin tässä on, tässä on laajalti käyty läpi asioita ja mä haluan tota, Mika Laurila kiittää sua, että tulit mun podcast-ohjelmaan Kiitos, Joo. Oli, oli, oli tota, hieno, homma, hieno homma, ja samalla opetit mua vähän käyttämään skypeäkin Tää, <laughs> tota, on, niin, tässä. saatiin monta kärpästä nyt yhdellä iskulla. Tämä on huomannut, että tämän podcastin kun on aloittanut, on joutunut aika monta ihmistä, <laughs> monta <laughs> ihmistä pakottamaan asentamaan tämän, tota, kun, tota, Tietysti tällä hetkellä etänä kaikki hoidetaan. Niin, kyllä, tota, kyllä tota, Mutta ei mitään kuule, mikä hyviä selostuksia sulle sinne, ja tota, Hyvää talvea. Kiitos Petsku ja hienoa, että teet tämmöistä. Mä oon tosi otettu, että, että mä oon näiden legendaaristen selostajien joukossa pääsin sitten tänne, tänne mukaan. Totta, totta kai ja nimenomaan on ollut itselläni se tärkeää, että tota, haali eri lajista aina kategoria kuin se, että jos mä ottaisin tuohon nyt vaikka viisi eri jalkapalloselostajia, niin siinä luultavasti jauhettaisiin vähän samoja asioita, mutta tässäkin on just se, että vaikka ehkä kysytään joitain samoja asioita, niin tulee aina erilaiset tota, tarinat, ja se on hienoa mun mielestä. No se on ihan totta, kyllä pitää Joo. ehdottomasti paikkansa. Kiitoksia sulle, ja tota, kiitos, palataan kiitos. taas NFLn parissa joskus. <laughs>